Tervehdys kaikille, nimeni on Arska Pedoksen 7, tervetuloa Market 2 Live-kasaran pariin. Tällä kertaa on viimeinen istunto koko Live-kasarassa, suttelee nimeä SNES Rainbow Road. Tämä on, katsojat, viimeinen istunto, minkä minä teille kiskaisen tänä päivänä. Dry Bowserin kuskina, Mac 8, Slixit sekä Hylian Kite. Triforce Cupina sieltä SNES Rainbow Road ja löydän tänne listoille heti ensimmäisenä. Rajohilla on VR, eli hänellä on tuo 124142. Hänellä on World Recordi tässä radassa. Ja minä tulen täällä perässä ikivanhalla ajalle, jonka join 2015 joulukuun 23. päivä. Kiskaisin tämän ennätyksen tauluun ja meikäläinen otti samalla ison harppauksen listoilla ja samalla otti ylivoimaisesti myöskin Pohjoismaiden ennätyksen ajalla 124662. Ja sitten tässä myöskin VR-kuljettaja, eli Rayown aika, josta minä rupesin itse hypettämään, kun mies sai World Recordin. Näytetäänpäs nyt tämä meidän World Recordin... Näytetään tämä minun aikani, jonka minä ajoin 2015 jouluna. Siitä on tosiaankin vuosia 3 kuukautta, kun paransin viimeksi, joten näytämme nyt sen takia tämän minun Mario Kartissa kasissa parhaimman suoritukseni näytän tässä teille, ja se on SNES Rainbow Roadissa. SNES Rainbow Road on minun lempi Rainbow Roadini ja lempirata koko Mario Kart 8, ja mä aloitin tämän, mä rupean varmaan historioimaan kautta pätemään koko tämän koko istunnon aikana mun historiaa tämän radan kanssa. SNES Rainbow Roadin tämmöisen kilpailullisen time trialittamisen aloitin ihan heti ensimmäisenä päivänä, kun DLC Pack 1 tuli, että olin heti tämän radan kimpussa. Siitä lähtien, kun tämä DLC Pack tuli silloin marraskuussa 2014, niin meikäläinen hakkas tätä rataa. Ja 2015 marras, joulukuun 23. päivä meikäläinen löi tämän ennätyksen taulun ajamalla yhtä eurooppalaista nimeltä oli KC Extreme nimisellä käyttäjällä, oli ranskalaista vastaan ajoin tässä samalla kun vedin enkkani. Silloin minä kiskasin tuon 1.24.662, jolla minä nousin sitten sillä ajalla Euroopan kolmanneksi ja sitten maailmanlistan kuudenneksi, parhain top 10 kuudenneksi. Ja nytten, koska olen ollut olematta parantamatta tätä rataa, niin meikäläinen sitten tipahti sijalle alle 20 listan taakse ja Euroopan 10. sija tällä hetkellä. Lähetäs ajamaan. Itse SNES Rainbow Roadille minun onnistuneemman radan ääriin. Koko tässä pelissä, niin tämä on se rata, missä minä olen haka. Elikkä hyvä, jos nyt voidaan sanoa, niin monien mielestä tää Rainbow Road on kaikki vaikeita ratoja, no tottahan ne on, onhan ne vaikeita, mutta jotenkin tämä rata on se mulle, mikä ei tuota mulle vaikeuksia, paitsi, no mitä minä valehtelen, se tuottaa aina vaikeuksia, kuten näitte, feilasin jo käytin sienen, koska en saanut SMTtä. Kierros 1 oli muuten erittäin hyvä yksi. Mun ensimmäinen kierros. Itse asiassa nyt mä en pysy oikeesti enää kartalla asioissa. Oska rauhoitu. SNES Rainbow Roadissa tämä mä olen erittäin suuri perfektionisti tämän radan kanssa, eli jos mä teen yhdenkin pikku virheen, niin mä luovutan saman tien, koska tämän radan kanssa mä oon niin pikkutarkka. Ja vaikka mä sanoin tuossa toiseksi viimeisessä, eli Bone Ridersin lopussa, että tästä radasta tämä sessio olisi se ekstra pitkä ja erikoinen, niin ei tämä ole, koska... Ja meikäläinen feilasi tämän. Mutta siis kumminkin tästä en päättänyt tehdä mitään ekstra pitkää, koska mä rakekvittasin niin monta kertaa, että tästä ei olisi tullut mitään. Joten sen takia tää on lyhyt, niin kuin kaikki muutkin, ja sisältää feilikollaasin. Ja silleen.
SNES Rainbow-roolissa hyviä ajokkeja ovat minun mielestäni Mac 8 ja Streetle. Sinne sopii myös käyttää B-dasheria ja Goldkarttikin on oikein hyvä vehje, mutta Mac 8 on se one and only ajokki, millä vedetään. Cyber Slicksit tai Slicksit ja sitten minä käytän hyljankaitteja, mutta Glideri on teidän päätettävissänne, koska minulla sillä ei ole väliä. Ja tosiaankin radan kanssa on pitkä historia. 2014 marraskuusta tähän päivään saakka on ollut historiaa tämän radan kanssa ja on ollut todella musertavia kautta ärsyttäviä hetkiä, jolloin minä en ole saanut parannettua tai olen feilannut monta kertaa ja Ghostia vastaan en ole saanut parannettua. Olen kyllä ollut todella lähellä omaa parannustani joka kerta, mutta se on aina päättynyt yleensä tässä kohtaa aina hyppyfeiliin tai johonkin vastaavaan. Yleensä siitä syystä, että tulee pelko siitä, että se runi menee nyt pieleen. Ja Twompin alios päästäisiin tässä runissa, niin sitten se meinaisi sitä, että uusi enkka on tulossa. Koska mun runissa, tässä mikä on minun parhaani tällä hetkellä tämä 1.24.662, mä oon hyvin pettynyt mun ensimmäiseen kierrokseen. Et mä en voi uskoa, että noin huonolla ekalla kierroksella saavutetaan mitään Euroopan kolmattasia ja ammistan kutossia silloin 2015, mutta se vaan oli sillaista. 1.25.372 jäätiin 0.7 sekuntia meidän parhaasta ajasta. Kierros 1 oli surkea, kierros 2 oli melkein hyvä ja kierros 3 oli täysin surkea. Mutta siis SNES Rainbow Road -rata, missä minä olen hyvin aktiivinen ja minulla on täällä pohjois... Niin ei rupea olemaan mikään kerskaille, mutta minulla on täällä tässä radassa ylivoimainen pohjoismaiden ennätys. Eli Nordic Rekordi on minulla hallussa tässä radassa ylivoimaisesti. Ja tuolla ajalla, minkä äsken vedin tuon 1.25.3, silläkin olisin saanut pohjoismainen ennätyksen. Jos mulla ei olisi tätä aikaa, niin mä olisin saanut sen automaattisesti, niin minulla on ylivoimainen, tai no en mä nyt voi sanoa ylivoimainen, vaan mulla siis, mulla on merkittävä johto Nordic-listoilla tässä radassa, että tää on mun ainoa rata, mistä mulla on pohjoismainen ennätys, ja samalla myöskin Suomen ennätys, eli mulla on pari nimeä taulukossa, sit mulla on Euroopan kymmeneksi paras, ja sitten tässä radassa olen alle 20 pelaajan joukossa, mutta meidän eromme on niin pieniä tässä, että jos minä parantaisin ison loikkauden, mä nousisin varmaan ehkä 8-7 sijaa ylös. Jos SNES Rainbow Roadin asista hypätään toiseen, 5-10, niin minun lempimusiikkini on myös tämä SNES Rainbow Road. Tykkään kaikista SNES Rainbow Roadin kappaleista enemmän tästä. Ja yleensä, nyt kun mainitsin musiikin, niin musiikilla on suuri vaikutus tähän mun ajamiseen. Koska jos musiikin tahti kiihtyy, niin kuin mitä se tässä finaalipäissä on, niin minua alkaa paljon hermostuttamaan. Oli se sitten runi onnistunut tai ei. Ja että se antaa mulle aika niinku semmosen pelon tunteen, että nyt se feili tulee kumminkin, et ei auta mikään. 1.26, 1.25. Tällä ei olta saatu pohjoismainen ennätystä tällä ajalla, mutta sen joukkoon kymppiin oltaisiin päästy kyllä. Koska muistaakseni se, joka on nyt pohjoismainen toisena tässä radassa, sillä on aikana 1.26.4. Tai alle. Nyt näitte, tänne taustalle tuli haamu, joten nyt me otetaan itse World Record Holderi, eli Raiohia vastaan. Kun Raio veti VR:n, koska tällä aikaisemmalla VR-holderilla, eli Danille, oli ennätys tässä radassa, juuri sille oikeastaan hauska trivia, silloin kun minä vedin oman ennätykseni silloin 2015, niin silloin Danny teki parannuksen tässä radassa. Se oli aika merkittävä, sillä hän pystyi tässä kohtaa klippaamaan tuon vahingossa kuitenkin tuo rampin kolmannella kierroksella, mikä antoi hänelle pienen boostauksen kolmanteen kierroksen paremmuuteen. Mutta Raio, joka ratilla sitten yhtäkkiä ilmestyi listoille, niin tuli ja sitten ryösti VR:n taistelun. Ryösti aika jännästi VR:lle ratin kanssa, että minähän en pärjää vaikka yrittäisi. Ja nytten osuimme tähän.
koska mä feilasin niin monta kertaa rakekvittasin, niin mulla ei ollut vaihtoehtoja kun ottaa edes yksi esimerkki siitä, että runit päättyy yleensä myöskin tommosiin virheisiin. Varsinkin tässä radassa kaikki kolmat on kaikki syöpää. Siis mä vihaan tämän radan kaikkia kulmia tässä koko radassa. Siis kulmat on se suurin syy, minkä takia mä feilaan. Koska silloin, jos mä otan liian leveän linjan tai liian oikaisen liian läheltä, niin sit rata on sitä mieltä, että osuit kulmaan, töks, tipahda alas. Että voi ärsyttää tollanen tämmönen systeemi, mutta minä olen oppinut elämään semmoisen tyhmien feilien kanssa. Ja tarkoitukseni nyt tässä samalla, kun olen ajanut rajoja vastaan, niin ei ole tarkoitus voittaa häntä, vaikka yrittäisin. Vaikka onnistuisikin, niin ei ole tarkoitus voittaa, vaan yritän parantaa aikaani rajoja vastaan, koska hän on VR-holderi. Ja jos minä, miksi mä otin rajoihin enkä itseäni, koska jos mä ajan itseäni vastaan, mua suututtaisi enemmän. Mun failit suututtaisi mua paljon enemmän kuin se, että mä feilaisin rajoihin vastaan. Joten siksi minä en showcasea tässä itseäni. Minä kuvasin kyllä itseäni vastaan ghostia, mutta en ottanut niitä, koska yksikään ei tullut täyteen kierrokseen, koska kaikki feilasin rakekuitissa. Katsotaan, nyt meni vähän leveäksi ja ei jäädä kiven alle, mutta tullaan maaliin ja 1.26.1.14. Tossa näette muuten ajat, mitkä rajo on vetänyt. Sen ensimmäinen kierros on 3.05, sitten kaikki 27 kierrokset on erittäin hyviä. Mä oon saanut toisen kierroksen itselläni tuohon 0.27 pintaan. Mut ensimmäinen ja kolmas kierros ei ollut niin hyviä, varsinkaan ensimmäinen kierros. Et jos mä haluan parantaa Snatch Rainbow Roadia, niin mun täytyy parantaa ensimmäinen kierros hyvin ja vetää kierros 2 ja 3 puhtaasti samoille luvuille. Niin sitten mä pääsisin listoissa ylemmäs ja olisin todella tyytyväinen. Et mun suurin tavoite on tässä nyt tässä session aikana saada tuo 1.24.5 alueelle päästä, koska jos mä pääsisin siinä, mä nousisin sijoissa ylemmäs sekä Euroopan että maailmallisissa tilastoissa. Mutta tällä hetkellä olen vaan putoamispisteessä Euroopan listoilla, mutta minulla on silti ylpeydeksin sanoa Suomen ennätys ja Pohjoismaiden ennätys tässä radassa ja ylivoimaisesti, niin mä olen siitä voin olla tyytyväinen. Saa nähdä, menenkö kokeilemaan SNES Rainbow Roadia sitten tuolla Deluxen puolella, että onkohan se mitenkään erikoinen. Saatan olla siellä sitten, jos sen täällä enää menesty. Mutta en luovuta, vaikka en nyt tässä saisikaan sitä. 27309 ja 0.7 sekuntia ollaan meidän vastustasta jäljessä, vaikka todellisuudessa ollaan 0.3 sekuntia hänestä, mutta meidän välinen etäisyys vaan on tuo sekuntimäärä. Että ongelma se ei ole, että yrittäisin saada. Ongelma ei ole siinä, että niin kun, etten saisi kulkemaan, mutta hyvä, että pääsen edes kulkemaan vähän. Ja nytten 1, 2, 5, 3, 12. Tällä hetkellä koko session kovin kierros on tässä. Ensimmäinen kierros on huono, myös toinen ja kolmaskin kierros meni vähän mönkään. Jäätin sekuntia 2 VR:stä, mutta siis kuten huomaatte, se ei ole ongelma, että mä en pääsisi lähelle VR:ää. Vaikka en yrittäiskään, niin silti. Tosiaankin tämä on nyt tällä hetkellä tämän koko... Tämä on nyt viimeinen kierros, sanon nyt vaan. Ja se on rajoja vastaan. Tämä on viimeinen kierros. Katsotaan, saanko minä parannettua SNES Rainbow Roadin vai jääkö se parantamatta. Joka tapauksessa olen ylpeä, että olen päässyt... Pitkän tauon jälkeen muuten ajoin tässä radassa, että ei haittaa. Sormilihasmuisti ei ollut maailman parhain, kun palasin tänne, mutta silti olen hyvin tyytyväinen, että päästään edes taas lähelle, eli 2.5 loppu rajamaille. Ja ensimmäinen kierros 5.82, se on ensimmäiselle kierrokselle oiva parannus. Hypyt menevät pikkasen pieleen, mutta katsotaan, pääseekö Arska vielä. Ja hän klippaa! Hän tekee sen, mitä Danny teki. Hän sanoi viimeksessä, että älkää tehkö tätä kotona. Arska teki sen jo kotisohvalla. Maksoikohan tuo virhe Arskalle? Katsotaan. Hän pitää hypyt vielä kurissa. Pystyykö hän ottamaan ensimmäisen kierroksen haltuunsa? 27.282 sitten SMT. Katsotaan, meneekö turvallisesti. Melkein turvallisesti mennään ali, mutta piti vähän ottaa reunasta, koska muuten Twompi olisi murskannut ja pilannut kaiken.
Katsotaan, pystyykö Arska parantamaan oman aikansa 1-2-4-6-6-2. Saako hän sen tehtyä vai jääkö se hänelle johonkin toiseen kertaan? Ja nytten tullaan aalloista ja sitten SMT tapahtuu ja Arska tulee maaliin. Ja 1-2-5-2-6-3 on tämän session kovin kierros ja kierros 1 oli hyvä. Kaikissa muissa olisi parannettava varaa. Viimeinen sessio on nyt päättynyt. SNES Rainbow Road jää parantamatta, mutta alussa näytin, miten se minä sen tein. Ja ei näin pitkän tauon jälkeen olisi ehkä pystynytkään parantamaan. Mutta se oli viimeinen sessio ja nytten failien aikana tahtoisin kiittää teitä kaikkia tästä koko sarjasta, koko Margaret 8 live-aikaa sarjasta. Valitettavasti tämä viimeinen, eli SNES Rainbow Road, ei ollut se lupaamani erikoispitkä ja erikoinen, joten tämä on ihan tavallisen pituinen ja sisältää parhaan aikani Ghostina. Se paras aika löytyy erillisenä videona myös YouTubesta, ja myös sellaisena, että se on maskeerattu silleen, että toi auto ei ole haamu, vaan se on elävä kopio. Se on tehty maskeerostaktiikalla. En jaksa selittää, mitä se on tehty, mutta masking-taktiikkaa siinä on käytetty. 48 huikeaa sessiota on ajettu ja siihen sarjan pää alkoi 2015 syksyllä lokakuussa ja sarja loppui 2017 helmikuussa SNES Rainbow Roadin välkkyvissä valoissa. Kiitoksia oikein paljon kaikille sarjassa äänestäneille henkilöille ja kaikille, jotka antoi ääniä ja tykkäs katsoa sessioista. Kertokaa myös sarjan pitkäaikaiset katsojat alusta asti. Kertokaa, mikä oli tämän suosikkisessionne, ja mun Mario Kart-ennätykset jatkuu sitten ihan vaan ennätysvideoina, jos niitä tulee hyviä sellaisia juttuja ikinä. Joten minun puolestani kiitoksen Mario Kart-kasista, ja nähdään sitten nettikisojen puolella tai ikinä jossain muualla. Se on Morjens. En osaa puhua enää.